ja pitkään joululahjatoiminnasta. Joo. Mikä on sun se kaikkein eniten, mitä sä toivot? Ehkä koira. Tässä on sitten koiran nimessä. Minkälaisen koiran sä haluaisit? Mopsin. Onko sun nimikin olisi valmiina jo sillä vai? Joo. Ufo. Mikä? Ufo. Ufo. Wow. Aika persoonallinen tommoinen nimi. Hienoa. Mutta toivotaan, eihän sitä ikinä tiedä, jos se Ufo tuleekin sun luokse. Joku, jos ei tänä jouluna, niin ehkä sitten vaikka ensi jouluna. Joo. Kiitos. Kiitos paljon. Taputetaan vielä tänne reippaan esityksen.